No niin, tähän tullaan vielä illan tuumailu. Tuumailuja ja tällä videolla ihan aihe ja se on vittu vesillä kaahailijat. Kaahailijat, vähän niinku liikenteessäkin, mutta vesille löytyy sitten ihan oma porukka kanssa. Ja nyt on pari kertaa ollut jo. Tänne venasin kuvaatua, minä venasin vittu kuvaatua tuolla venneellä. Niin ihan tuosta niinku pari metrin piästä, niin hanaa pohjassa ja isolla venneellä. Ei vittu niinku, eikö järki sano jo? Mutta ei se vaan, se ei kaikilla se järki sitä piätä paljon pakota, niin kyllä sitä joutuu niinku niin. Minä ajattelin nyt, että tänään piätin, kun venas mennä veden nuriin, niin se meni ihan niinku pikkusen hörppäs vettä jo. Keikku sai ajettua semmoiseen kaislikkoon, niin äkkiä niin sain piettyä, että ei mennyt nuriin, niin että siinä olisi pikkusenkin avo VCP:llä ollut, että jos mitään ollut semmoista paikkoa, mihin äkkiä piästä, niin olisi voinut käydä hassusti. Niin minä ajattelin nyt, että jokkane vene kun tullaan vastaan, niin ei kun kamera piäälle. Kyllähän näitä idiootteja pitää ruveta vittu työntämään sinne YouTuben puolelle. YouTube ei tiedä vielä niitä, mutta kohta tietää. Minä en tiedä, tietääkö ne mikä YouTube on, mutta YouTube tullaa tietämään kyllä kaahalia. Tässä vesistössä. Missä minä liiku. Julkisuushan se tuopi semmosen lisää maasutteen. Ja se on hyvä siinä, kun nämähän on niin pieniä alueita, niin joku voi aina tunnistaa, kuka on. Ja ja sitten kun minäkin, niin lapsia käytän tuossa ajelulla aina, niin se on vittumainen homma, jos sillä tuommoinen vitu jaahopia, niin tullut isolla vennellä kaahon vieressä ja sinä kuoput ja sitten sulla on lapset siellä vennessä. Mitäs sitten? Niin Kyllä sitä vaan mahtuu monenlaista vitun jaahopetta tähän maailmaan. Mutta se ei järki sano, että hiastetta, kun tullaan vastaan, jos siinä on varsinkin jos siinä on pienempi vene. Suuri osa tekköä niin. Mutta nämä, niin se on nuorempaa. Nuorempiahan ne on. Niin kuin tieliikenteessäkin, niin ne on ne kaahalijat nuorempata sukupolvea. Eihän semmoset, mitkä on niinku vastaan tullut isolla venellä hiljentävät ja ne hiljentää hyvissä ajoin. Ne on aina vanhempia ihmisiä. Niin ja kyllä tätä varmaan tapahtuu muuallakin. Että se pitää sitä vittua sitä melkein venneen kyleistä vettä kaasupohjassa. Niin odotellaan mielenkiinnolla ihmiset, että milloin me suohan ensimmäinen kaahailija sinne YouTube. Minä tein sitä semmoisen sarjan. Laitetaan nimestä kaahailijat. Tai kaahailija. Kaahailija part 1, kaahailija part 2. Aina laitetaan jokkasta, niin katsotaan montako me tämän kesän lopussa suohan. Jos niitä sattuu vielä vastaan tulemaan. Nyt on pari tullut, niin parin päivän sisään. Mutta tänne alkoi niinku riittämään, kun meinais mennä koko paskanuriin. Silloin rupes pituutta. Ja just se pelottaa, niinku, että lasten kanssa oot, niin tuommoisia vitun jaahopäitä on. Niin. Mutta kertokaapa ihmiset, mitä mieltä olette. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Tämän illan video. Tännehän on videota pukannut. Tämähän on sitten kaikkien kolmas jo tänne, kun kysymys vastasi ja ne jää. No niin, hei.